Moro! Mä oon Sammanlahti, ja tässä tulee mun totuudenmukaisesti ehdottoman oikeat mielipiteet poikien päivästä. Ai mistä päivästä? No sitä mäkin kysyin, kun eräs valistunut kansalainen mulle eilen laittoi viesti, että ootko kuullut tämmöisestä, että ei paljon näy mediassa. Ja toden totta, ei paljon näkynyt en, ei, ei, tullut mullekaan mieleen, en muistanut tämmöistä asiaa. Ja rupesin pohdiskelemaan ja, ja tutkia asiaa, miten esimerkiksi poikien päivä suhtautuu tyttöjen päivään, koska tyttöjen päivästä muistan joka vuosi kuulevani todella paljon ja todella monet kansalaisjärjestöt ja mediat on aktiivisesti mukana siinä asiassa. Ja, ja kun googlaa tyttöjen päivä ja hitit viimeisen vuoden ajalta, niin, niin tulee valtava määrä erilaisia veikkausvaroilla ja julkisilla tuilla elätettyjä järjestöjä, Medialähteitä, kaupunkeja, erilaisia instituutioita, jotka on kirjoittanut tyttöjen päivästä. Ja, ja tota, näitä osumia on siis Google Haussa valtava määrä. Mutta kun googlaa poikien päivä, niin, niin tota, ei näy hirvittävästi. Tässä on muutama hassu blogi, joku redditti Twitteristä kokoomuksen. Nuorimatsuotila. Ja, ja oikeastaan siinäpä se sitten onkin kolme ö, sivullista hakutuloksia, jotka enemmän tai vähemmän joko sivua tai oikeastaan liity millään tavalla poikien päivän noin yleisesti mediaosumia, käytännössä nolla. Ja menin sitten yleensivuille tutkailemaan vähän lisää, on, onko että voiko tosiaan olla näin iso epäsuhta, kun hakee poikien päivää tältä yleensivulta, niin ei käytännössä tule yhtään osumaan. Ja kun hakee tyttöjen päivää, niin ää, tuota, osumia tulee käytännössä jokaiselta ää, vuodelta. Ja, ja, ja varsin paljon. Ja erilaisia, erilaisia buffeja tyttöjen päivästä ja siitä, mitä tyttöjen päivänä on tehty. Ja sieltä löytyy esimerkiksi näitä tämmöisiä ää, ministeriöiden keissejä, jossa esimerkiksi tyttöjen päivänä on, on joku tyttö nostettu virka, niin sanotusti virkaa tekeväksi ministeriksi, ja sen nimeen, mutta, mutta tavallaan niin buffa, et buffatakseen tätä tyttöjen päivää, niin, niin, erilaiset ministerit on on ottaneet tyttöjä tuonne ministeriöiden toimiin ja, ja, on ollut kaikki kaupunginjohtajana että ties, Ties mitä, mutta poikien kohdalla tämmöistä ei ole tehty ja en toki sano, etteikö olisi hyvä tyttöjen päivänä tehdä tämmöisiä tempauksia totta kai, mutta mua ihmetyttää, että miten tämä meidän yhteiskunta on näin vinossa, että poikien päivänä ei tapahdu käytännössä mitään. Et jos ajatellaan tätä yleistä puhetta. Yhteiskunnallista puhetta tämän vasemmisto-feminismin myrkyttämää yhteiskunnallista retoriikkaa, niin siellähän toistuu paljon tämmöiset toksinen maskuliinisuus ja patriarkaatti ja kaikki muut. Ja kun katsoo mediaa ja julkista keskustelua, niin tuntuu välillä siltä, että miehet olisi pilannut koko maailman ja miehissä ja pojissa on semmoinen perisynti kuin mieheys ja maskuliinisuus, jotka vaan pilaa maailman kaikilta muilta ihmisiltä. Ja, ja tuota... Kaikista tästä huolimatta, niin lopulta pojat on heitä, joilla menee kaikista huonoimmin ja miehet niin todellakin monella mittarilla. Esimerkiksi PISA-tutkimuksista tulee tuloksia, jossa poikien lukutaito laahaa merkittävästi tyttöjen lukutaitoa perässä ja tämän lukutaidon laahaaminen Tietysti tarkoittaa sitä, että tulevaisuuden näkymät heikkenee, koska esimerkiksi opiskeluedellytykset heikkenee merkittävästi. Jos puhutaan syrjäytymisestä, niin enemmistö syrjäytyneistä on nuoria miehiä. Ja tietysti vaikka rikoksista epäilyt 15-17-vuotiaat, poikia 85-pinnaa. Ja sitten tapaturmiin ja väkivaltaan kuolleista 15-19-vuotiaista poikia on ollut 73. Tuolla mittaus jaksolla ja, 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 jos nämä luvut olisi toisin päin, niin näistä asioista puhuttaisiin todennäköisesti aika paljon, mutta nyt kun kyse on pojista ja, ja poikien hengethän ei ja, ja, kohtalot ei tässä yhteiskunnassa tunnu ketään oikeastaan hetkattoman, niin, niin nämä on aika lopulta merkityksettömiä asioita. Välillä tehdään, tehdään uutisjuttu, asiasta, mutta mut ei sitä sen enempää politiikassa nosteta esille. Ja, ja kun po nuoret miehet ja, ja pojat voi huonosti, niin heistähän kasvaa huonosti voivia aikuisia miehiä ja esimerkiksi asunnottomista 80 pinnaa on miehiä. Tähän liittyy tietysti päihdeongelmia mielenterveysongelmia mielenterveysongelmia. Pitkäaikaistyöttömistä 60 prosenttia enemmistö on miehiä. Ja tietysti itsemurhan tehneistä enemmistö on kautta aikaan ollut miehiä Ja en malta olla alleviivaamatta sitä, että jos nämä tilastot olisi toisen päin, että nuoret naiset, tytöt tai naiset yleisesti ottaen olisivat näissä tilastossa enemmistönä, niin puhuttaisiin epidemiasta, naisvihasta, siitä miten yhteiskunta on rakennettu vinoon ja naisia syrjiväksi ja kaikkea muuta. Mutta nyt kun kyseessä on nuorten miesten kohtalot ja miesten kohtalot, poikien kohtalot, niin, niin ongelmaa ei näytä olevan. Ja, ja mä halusin nostaa tämän asian esiin ihan vaan sen takia, että Et mua huolestuttaa se, minkälaisessa yhteiskunnassa ja ympäristössä pojat joutuu kasvamaan tällä hetkellä. Jokaisesta tuutista tuutetaan ää, sitä mies- ja, ja poikavihamielistä vihamielistä viestiä, on sitä patriarkaattia ja on sitä toksista maskuliinisuutta ja, ja, on naisvihaa ja käytännössä kaikki, mitä, maailmassa on väärin, niin tuntuu, että yritetään kehystää niin, että, se johtuu vaan siitä, miten pojat on kasvatettu kierroja, ja miten pojissa on tämmöinen sisäsyntyinen perisynnin taakka kuin mieheys tai maskuliinisuus. Ja mä toivoisin, että, että se puhe loppuu nyt viimeistään tähän paikkaan. Koska mä uskon, että on, on todella todella epäkiitollista kuunnella nuorena kasvavana miehenä. Ää, niin kuin nuorilla muutenkin on, on identiteettikriisejä, on, on vaikeata ja, ja to aivot muuttuu ja kroppa muuttuu ja, ja täytyy ää, sopeutua yhteiskunnan vaatimuksiin ja valmistautua työelämään ja kokea paineita opiskelussa ja kaikkea muuta. Ja sitten jos sä saat joka tuutista. Vielä sen kaiken päälle kuulla, minkälainen vika tämmöinen sisäänrakennettu vika siinä sun sukupuolessa semmoisessa muuttumattomassa ominaisuudessa on, niin, niin voin kuvitella, että, että minkälaisia paineita se aiheuttaa sisäisesti. Ja, ja mun mielestä erityisesti nämä veikkausrahoilla ja julkisilla rahoilla ruokitut järjestöt ovat aivan valtavaa myyrän poikien mielenterveydelle ja, ja tuota, elämässä menestymiselle toittumalla tämmöistä äärimmäisen myrkyllistä uh, mantraa ja epistolaa pitkiä poikia. Nyt kun tämä on vielä uh, uimassa meidän instituutioihin, ei pelkästään virastoihin ja, ja ministeriöihin, vaan myös, myös kouluihin, uh, erilaisten uh, niin feminististen opetusmallien ja, ja ideologisen tuputtamisen myötä, niin, niin mä luulen, että me ollaan aikamoisen niin sanotusti mieserityisen erityisen katastrofi äärellä, jos tätä vielä jatketaan. Ja toivoisin, että se, loppuu. Mä en tarkoita sitä, että naisia tai tyttöjä pitää jotenkin painaa alaspäin, vaan että miehiä ja poikia kohdellaan näitä tilastoja tutkiessa yhdenvertaisesti ja pistetään paukkuja myös siihen, että, että myös poikien ongelmia pyritään ratkaiseen, koska se on aivan, aivan hemmetin tärkeää meidän kaikkien tulevaisuuden kannalta. Yksikään yhteiskunta ei voi hyvin, jos nuoret miehet ei voi hyvin, tai, tai tuota, nuorista miehistä kasvaa erittäin huonosti voivia aikuisia miehiä. Se on ihan taku asia. Teille miehille ja pojille, jotka tätä katsotte, niin mä haluan erikseen vielä alleviivata, että on ihan ok olla mies. Teissä ei ole mitään perisynnin taakkaa, ei ole väärin olla vaikkapa stereotyyppisen miehinen tai, tai maskuliininen. Vaikka meille uutisista ja mediasta ja kansalaisjärjestöistä toisenlaista viestiä tolkutetaankin, niin on ihan fine olla maskuliininen mies on ihan ok olla stereotyyppinen poika. Ei tietysti ole mitään väärää siinä, että on herkkä tai itkee tai hakee apua omiin ongelmiinsa ja koettaa pärjätä omalle persoonalleen sopivalla tavalla tässä elontiellä, mutta edelleenkin olkaa... Rehellisesti ja avoimesti omia itseänne, ja jos joku kertoo teille, että se on väärin tai että on väärin jotenkin olla maskuliininen tai, tai miehekäs, niin, niin viitatkaa kintalla semmoiselle höpölöpölle. Mutta sen pidemmittä puhe, palataan ensi kerralla asialle samoro.